Good evening. I'm Finnish Estonian author Sofi Oksanen, and I'm reading a chapter from my novel Purge in Finnish. It's translated in English by Lola Rogers. The novel tells the tragic story of Estonia during the Soviet occupation, but it also tells the story of two women haunted by their past, the consequences of violence, and how being molested can affect the choices you make in your life. The themes of the novel are quite harsh and heavy, and I quite often meet readers who are doubting if they can sleep after reading the novel in bed, and that's why I quite often read the love scene, because it's also a love story, so quite desperate one. 1936–1939 Länsi-Viro. Alide syö 5-terälehtisen sireenin kukan ja rakastuu. Sunnuntaisen kirkon jälkeen Alidella ja Ingelillä oli tapana mennä kävelylle hautausmaalle, tapaamaan tuttuja, vilkuilemaan poikia, keimailemaan niin pitkälle kuin säädyllisen rajaa sallii. Kirkossa he istuivat aina yhtä kärsimättömästi Koluveden prinsessa Augustan haudan vieressä, pyörittelivät nilkkojaan odottaen, että pääsisivät näyttäytymään hautausmaalle, esittelemään muodikkaisin ja kallisarvoisin mustiin silkkisukkiin verhottuja nilkkojaan, astelemaan sievästi parhaimmissaan, kauniina ja valmiina antamaan silmää sopiville sulhasille. Ingel oli letittänyt hiuksensa ja kiertänyt ne kruunuksi pään päälle. Alide oli nuorempana jättänyt letin niskaan. Sinä aamuna hän oli puhunut, että leikkaisi hiuksensa, sillä hän oli nähnyt charmantteja sähkökiharoita kaupunkilaistytöillä, 2 kruunulla sellaiset saisi, mutta Ingel oli kauhistunut ja sanonut, ettei ainakaan äidin kuullen puhuta mistään tuollaisesta. Aamu oli jostain syystä erityisen kevyt ja sireenit erityisen huumaavia. Alide oli tuntenut olonsa aikuiseksi ja nipestellessään peilin edessä poskiaan hän oli ollut aivan varma, että tänä kesänä tapahtuisi jotain ihanaa hänellekin. Eikä hän muuten olisi löytänyt sireenin kukkaa, jossa oli ollut 5 terälehteä. Ei sellainen voi ennustaa väärin, varsinkin kun hän oli syönyt kukan oikeaoppisesti. Kun väki vihdoin sorisi ulos kirkosta, tytöt pääsivät kävelylle hautausmaan kuusien alle. Saniaiset pyyhkivät heidän sääriään, oravat juoksivat oksissa ja hautausmaan kaivo vinkaisi välillä. Kauempana kraaksuvat varikset, mitä ne ennustivat sulhasista. Ingel hyräili. Vaak, kelles kahdest paar saap. Tulevaisuus paistoi taivaalta, elämä oli hyvää. Tulevien vuosien odotus säpisi sydänalassa, kuten nuorilla tytöillä yleensä. Sisarukset olivat juuri ehtineet kiertää koko hautausmaan sivistä välillä keskenään ja pysähtyen välillä juttelemaan tuttujen kanssa, kun Aliden silkkimehko tarttui haudan rautaajaran kiemuraan ja hän kumartui irroittamaan sitä. Silloin hän näki miehen saksalaisten hautojen luona. Hänet kiviaidan vieressä, vajupuut, aurinko, kiviaidan sammaleet, kirkas valo, kirkas nauru. Mies nauroi jonkun kanssa, kumartui auenneiden kengännauhojen vuoksi ja jatkoi puhettaan. Käänsi kasvonsa ystävänsä kohti solmien samalla kengän nauhaa, nousi ylös yhtä sulavasti kuin oli kumartunut. Alide unohti vekkonsa. Nousi ylös ennen kuin oli tajunnut irrottaa helman. Silkin repeävä ääni havahdutti hänet ja hän irrotti kankaan. Pudisti ruostimurruset käsistään ja luojan kiitos repeämä oli pieni. Ehkä sitä ei huomattaisi, ehkä mies ei huomaisi. Alide siloitti hiuksiaan tuntematta käsiään. Katso! Alide pureskeli huuliaan punaisemmiksi. He voisivat luontevasti kääntyä takaisin mennä kiviaidan ohitse. Katso tänne päin! Katso minua! Mies lopetti juutustelunsa. Kääntyi heitä kohti ja juuri samalla hetkellä Ingel kääntyi katsomaan, mikä Alidea viivytti, ja siinä samalla aurinko osui sisaren hiuskruunuun. Ei, katso minua! Ingel suoristi kaulaansa niin kuin usein teki, ja niin että tehdessään muistutti joutsenta, nosti leukansa ja he näkivät toisensa, mies ja Ingel. Alide tiesi heti, että mies ei koskaan näkisi häntä. Kun Alide näki, miten mies lopetti puheensa, miten hänen savukerrasian taskusta ottanut käteensä pysähtyi kesken liikkeen, miten hän jäi kesken sanan tuijottamaan Ingeliä ja miten rasian kansi välähti veitsenä hänen kädessään. Ingel lähestyi Alidea, katse keskittyneenä mieheen, ihosolisuissa hohti kaulakuopasta, nousi kutsu. Vilkaisevalta sisartaan hän tarttui tämän käteen ja lähti viemään siskoa kohti kiviaitaa, jossa mies seisoi liikkumattomaksi pysähtyneenä, ja nyt hänen ystävänsäkin ehti huomata, että mies ei kuunnellut.
että savukerrasiaa pitelevä käsi oli pysähtynyt sille korkeudelle, mistä kylkiluvut alkavat. Ja nyt miehen ystävä näki Ingelin, joka veti Alidea kädestä perästään, vaikka Alide yritti jokaisella askeleella pistää vastaan, etsi tukea kiviaidasta juurta, johon tarttua. Kengän korko kaivautui multaan kerta toisessa jälkeen, mutta maa petti, juuret pettivät. Kuuset antoivat myöten, ruoho luisti, kivet vierivät Aliden jalkojen edestä ja kesäkärpäinen lensi Aliden suuhun, eikä hän saanut yskittyä sitä pois, koska Ingel ei halunnut pysähtyä, oli mentävä. Ingel veti ja polku oli tyhjä ja vei suoraan kiviaidan vierelle ja Alide näki miehen tyhjän, ajasta ja paikasta irroneen ilmeen, ja tunsi Ingelin kiihkeät askeleet ja tiukan puristuksen sormissaan. Sisaren pulssi yskytti Aliden kättä vasten samalla, kun hänen kasvoiltaan valuivat kaikki vanhat ja tutut ilmeet, ja sisko jätti ne taakseen. Ne lämähtivät perästä tulevan Aliden kasvoille. Märkinä suolaisina riekalaina ne takertuivat hänen poskilleen. Osalle nähti hänen ohitseen aaveina, jo menneisyytenä. Ja Aliden kanssa aamulla naurattu hymykuoppa puhkesi sille nähtäessään pois Ingelistä. Kiviaidolle saapuessaan sisarosta oli tullut Alidelle vieras. Uusi Ingeli, joka ei enää kertoisi salaisuuksiaan vain Alidelle. Ei enää kävisi puistossa juomassa seltterissä Aliden kanssa, vaan jonkun muun. Uusi Ingel, joka olisi toisen oma, jonka ajatukset ja nauru kuuluisivat jollekulle muulle, sille, jolle hän itse olisi halunnut kuulua. Sille, jonka ihon Alide olisi halunnut haistaa, jonka ruumiin lämmön hän olisi halunnut sekoittuvan omaansa. Sille, jonka olisi pitänyt katsoa Alidea, nähdä hänet ja jähmettyä paikoilleen hänen tähtyään. Juuri hänen takiaan taskusta hopeisen savukerrasian nostaneen käden olisi pitänyt jäädä paikoilleen. Mutta se olikin Ingel, jonka rasian välähdys leikkasi valoisella veitsellään pois Aliden elämästä. Naapurin Aino juoksi paikalle kiviaidan viereen. Hän tunsi miehen ystävän, esitteli sisarukset heille. Pajut kohisivat. Mies ei katsonut Aliden päin edes tervehtiessään. Savukerrasian 3 viron leijonaa läikähtelivät auringossa ja nauroivat. Taas Ingel, aina Ingel. Ingel oli aina saanut kaiken ja tulisi aina saamaankin, sillä Jumalan pilkka Alidea kohtaan ei loppunut. Ei riittänyt, että Ingel muisti kaikki äidiltä opitut pikkuniksit, pesi astiat perunankeittovedelle ja sain loistavaan. Ei riittänyt, että Ingel ei unohtanut neuvoja, kuten Alide, jonka jäljiltä pestyt lautaset olivat yhä rasvaisia. Ei. Ingel osasi kaiken opettelemattakin. Ingel lypsi ensimmäisestä lypsystään lähtien lehmät niin, että maito vahtosi kiulun reunan yli. Ingelin askeleet pellolla saivat viljan kasvamaan paremmin kuin kellään. Sekään ei riittänyt. Ingelin piti saada mies, jonka Alide oli nähnyt ensimmäisenä, sen ainoan, jonka Alide olisi halunnut. Olisi ollut kohtuullista, että Alide olisi saanut edes jotain, että hänen kömpelö elämänsä olisi saanut edes miehen, jonka hän olisi halunnut. Se olisi ollut oikein edes sen kerran, sillä syntymästään asti hän oli seurannut, miten Ingelin lypsämää maitoa ei ollut tarpeen edes siivilöidä, sillä Ingel teki kaiken puhtaasti. Voitti maanuorten kerhon lypsykilpailut kirkkaasti. Alide oli katsonut, miten maan lait eivät koskeneet Ingeliä, miten Ingelin kiuluun ei tippunut lehmän karvoja eikä hiuksia, eikä Ingelin otsaan puhjennut täppylöitä. Ingelin hiki tuoksui orvokeelta. Naisten vaivat eivät turvanneet hänen hoikkaa uumaansa. Sääsköt eivät jättäneet poukamia hänen heleään hipiänsä, eivätkä tuokut syöneet Ingelin kaalinpäitä. Ingelin tekemät hillot eivät pilaantuneet, eikä Ingelin hapankaali lähtenyt käymään. Hänen kätensä hetelmät olivat aina siunattuja. Nuorten kerhon rintamerkki kiilsi hänen rinnassaan kaikkein kirkkaimmin, ja sen neliapilla säilyi naarmuitta, kun taas pikkusisko hukkasi omaansa kerran toisensa jälkeen ja sai äidin ensin pudistelemaan päätään, jättämään sitten pudistelut, koska äiti ymmärsi, ettei auttanut, pudisteli hän päätään Alidelle tai ei. Eikä riittänyt edes se, että Ingel sai sen ainoan miehen, Hansin, joka oli saanut Aliden sydämen pysähtymään. Ei, sekään ei riittänyt, vaan Ingelin ihailtu kauneus ja taivaallinen hymy alkoivat Hansin tapaamisen jälkeen hehkua vielä ylimaallisemmin, vielä sokaisemmin. Ne valaisivat sateisenakin yönä talon koko pihan, täyttivät sisarusten aitan niin, ettei sen ilma riittänyt Alidelle, joka heräsi öisin siihen, että haukkoi happea, jonka oli huojuttava avaamaan aitan ovi. Eikä sekään riittänyt, vaan Aliden koettelemukset kasvoivat, vaikka sen ei olisi pitänyt enää olla mahdollista. Ne kasvoivat, koska Ingel ei pystynyt pitämään ajatuksiaan omanaan, vaan hänellä oli kuiskuteltava taukoamatta Hansista. Hans sitä, Hans tätä, ja Ingel vaati vielä Alidea tarkkailemaan Hansia, tämän katseita ja eleitä. Olivatko ne tarpeeksi rakastavia? Katseliko hän muita, vai näkivätkö hänen silmänsä vain Ingelin? Mitä tarkoitti se ja mitä tuo? Mitä Hans oli sanonut? Mitä tarkoitti Ingelille ojennettu ruiskuukka? Tarkoittiko se rakkautta vai häneen? Ja kyllä se tarkoitti. Hans kulki Ingelin hajun perässä kuin lemmenkipeä koira.
Mourunta ja kuhertelu, kujerrus pyyhkäisivät talon yli sellaisella vauhdilla, että vuoden sisällä pöytään ilmestyi pönöttämään punertava kosintoviinapullo. Sitten tuli morsiusaika ja Ingelin kapiokirstoa lihotettiin kuin porsasta ja Ingel liehui sen ympärille ja sulkatalkoissa tyttöjen kikatuksessa illalla tanssit ja sitten olikin jo uusi kuu, joka toi onnea ja terveyttä nuorille parille. Häät sitä, häät tätä, morsiuspari kirkkoon ja takaisin. Väki odotti, pieni huntu hulmusi. Alide tanssi mustissa silkkisukissaan ja kertoi kaikille, kuinka onnellinen hän oli siskonsa puolesta ja siitä, että vihdoinkin taloon saatiin nuori isäntä. Hansin valkoiset hansikkaat hohtivat, ja vaikka hän tanssitti Alidea yhden tanssin verran, Hans katsoi hänen lävitseen Ingeliä, käänsi päätään sen mukaan, missä morsiamen huntu vilahti. Hans ja Ingel yhdessä pellossa, Ingel juoksemassa Hansia vastaan, Hans poimimassa Ingelin hiuksista heidän korsia, Hans tarttuvassa Ingelin vyötäisiltä ja pyörittävässä nuorikkoaan pihalla, Ingel juoksemassa tallin taakse, Hans juoksemassa Ingelin perässä, naurua kikatusta tirskuttaa päivästä viikosta vuodesta toiseen, Hans tempaisemassa paitansa pois ja Ingelin kädet lennähtämässä Hansin iholle, Ingel kaatamassa vettä Hansin selkään, niin Hansin varpaat kipristyvästä mielihyvästä, kun Ingel pesi hänen hiuksiaan, kuiskuttelua, sopattelua, hiljasta vuodenvahteiden sahinaa öisin. Patien heineen kahina ja se rautaisen kitinä, hyssyttelyä, kikatusta, huokailua, tyynyn painettua vaikerusta ja käsillä vaimennettua uikutusta. Hikinen kuumuus hohkasi seinän läpi Aliden piinattuun vuoteeseen asti. Sitten hiljaisuus, jonka jälkeen Hans avasi ikkunan kesäyöhön. Nojasi karmiin ilman paitaa ja poltti paperussin. Sen pää hehkui pimeässä. Jos Alide meni ihan kiinni ikkunaan, hän näki sen ja paperirossea pitelevän suonikkaan pitkäsormisen käden, joka tipautti neilikkapenkkiin tulipäänä. Thank you.